Tervetuloa kanavalle. Tänään esittelyssä Skipperin Lohjanjärven satama, joka on nimeltään Aurlahti. Satama sijaitsee Lohjan keskustassa. Autolle on hyvin parkkitilaa ja maksuttomia parkkipaikkoja löytyy jonkin verran. Ja sitten on kahden tunnin paikkoja. Satama-alueella on kaksi porttia. Ensimmäisen portin vasemmalla puolella on Skipperin lokolla varustettu kyltti. Ja sen oikealla puolella on kyltti, jossa on nuoli ja sen alapuolella on avaimen säilytyslaatikko, jossa on kolme avainta, koska satamassa on kolme venettä, jamarin 62, jamarin 57 ja jamarin 54. Avain täytyy ottaa mukaan, koska sitä tarvitaan toisen portin avaamiseen ja avain on oltava koko matkan ajan mukana. Toisen portin kautta päästään veneiden luokse, yksi vene sijaitsee vasemmalla puolella ja kaksi venettä oikealla puolella. Jos on paljon tavaraa mukana, autolla pääsee ensimmäisen portin luokse ja tavarat voi kantaa laiturialueelle. Avainta tarvitsee koko ajan, koska joku saattaa tulla veneelle ja olettaa, että joltain on portti jäänyt lukitsematta ja sulkee portin. Sen takia avain on oltava mukana, että pääsee liikkumaan kahden portin välille. Avaimen perässä ei ole mitään ja se voi pudota käsistä ja tippua järveen. Suosittelen sellaista avaimen perää, joka pitää avaimen pinnalla. Tässä on toinen portti, ja avaimilla avataan tämä toinen portti, ja sitä kautta pääsee veneiden luo. Vasemmalla puolella on Jamarin 62, ja oikealla 57 ja 54. Skipperilla on Lohjajärvellä Jamarin 62, BR Jesse-niminen vene. Vene toimi täysin moitteetta koko reissun ajan, ainoa ongelma oli plotteri plotteriin ei saanut näkyviin väyliä eikä karikkoja. Ja veneessä ei ollut sisävesikarttaa. Karttakeskus on julkaissut Lohjajärvestä venelykartan, mutta Jamarin 62 PRS Jesse veneessä sitä ei ollut. Jotenka ajaminen Lohjajärvellä oli sellaista epätodellista, koska ei ollut tietoa järvestä tarpeeksi oli ensimmäinen kerta, kun ajaa järvellä, joten perussäännöksi tuli sitten se, että järven keskellä ja valkoisella alueella ja seuraa muita käyttäjiä. Mutta se aiheutti pientä epävarmuutta ja vaikutti retkeen. Ja tämä oli selkeästi puute, koska taas olen ollut ajanut Jamarin 57 joka on Lohjanjärvellä myöskin, niin siinä toimii plotteri ja näyttää väylät ja karikot. Ja oli sillä lailla helppo ajaa, mutta nyt joutuu koko aika miettimään, että, että tota, voiko olla niin, että järvillä on hyvin vähän karikoita, mikä on tietenkin hyvä, mutta johtuen plotterin näyttötasosta niin ei pystynyt luottamaan. Esittelen nyt Lohjan järvikartan, joka on tehnyt lohjan kaupunki. Ja, ja tota, tämä kartta on todella hyvin tehty, koska tota, tässä on kaikki merkattu palvelut sekä rantautumispaikat uimarannat ja tota, on erittäin kätevä kun ajelee skipperin veneellä, niin, niin tietää, mikä voi rantautua, ettei häiritse mökkiomistajaa sitten turhalla rantautumisella heidän rantaa täällä on Aurulahti ja, ja, täällä on skipperin veneet. Ja itse kun olin venelemässä Lohjanjärvellä, järvellä niin, niin tosiaan reitti kulki tästä näin, Tämä on, tämä on, merkattu plotterin valkoisella alueella, eli on turvallista, että siellä on sitä, niin kuin nähdään tästä kartasta, niin 31,6 metriä syvää. Ja ajoin tästä keskeltä sitten tänne päin, ja täällä on tämmöinen luonnonpuisto, koska oli erittäin kuuma ilma ja, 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 ja tota, oli koira mukana, niin piti saada se virvotettua. Päätin sitten, että päällikkönä, että tähän näin tehdään rantautuminen, koska sitten tätä kun klikataan tästä, niin tässä tulee sitten ohjeistus, että tämä on ainoa paikka, mikä voi sitten rantautua. Ja sitten pysähdyin tähän näin, ja tarkoitus oli sitten sillä tavalla tehdä, että se ankkuri sinne pudotetaan, ja sitten pistetään keula kiinni tuollaista puita. Tämä on kallioranta. No siinä sitten kävi sillä tavalla, että se ankkuri pudotettiin ja se meni ihan hyvin, mutta niin kuin nähdään, niin tässä on 20 metriä syvää ja se on äkki syvää. Ja etäisyys oli rantaa noin 5-10 metriä ja se pudotettiin tuohon noin köysi jäi sitten päällikölle ja toinen kasti meni sitten sinne keulaan. Ja kunnes sitten päällikkö katsoo naru, köyttä menee, köyttä menee ja, ja tota, jostain syystä se sitten meni sieltä näppien välistä, niin sehän tippui sitten sinne järveen ja ei muuta kuin katselin perään sinne ja jotenkin tuli sitten tämmöinen toiminnallinen häiriö siinä, että en tajunnut, että olisin voinut vaikka sitten hypätä sen perään sen narun siinä, mutta, tai köyden. Mutta se oli sitten sen ankkurin menoa ja ei muuta kuin sehän oli hyvä aloitus tälle retkelle ja sehän aiheutti tämmöisen harmituksen, joka sitten vaikutti vähän aikaa siinä ja sitä sitten sukeleltiin, että jos se nyt sattuisi sieltä nousee pinta, mutta eihän se mikään sieltä nousi siellä on niin paljon syvää, että kun se tosiaan lähtee tästä rannasta, niin se on noin muutama metri, niin se alkaa äkkiä syvää, että tuosta et, et, kun oltiin tuommoinen viisi metriä rannasta, niin, niin, silloin plot, tai siis kaiku näytti, että siinä on jo kymmenen metriä syvää. Mutta jos merialueella olisi ollut, niin se olisi ollut vielä sukellettavissa sieltä se köysi. Mutta tosiaan tämä on niin sameeta tämä vesi, niin se meni sitten sinne, niin että voi sanoa, että No, se oli sellainen tarina, ja tosiaan täällä pitää huomioida se, että niin kun katsotaan tätä syvyyskäyrää, niin täällä on niin aika lähellä tätä rannikkoa, niin, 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 tätä rannan, rantaviivaa, niin syvyydet on aika hurjia. Ja ne on tosiaan äkkisyvä, että siinä ankkurin pudottaminen, jos tässä on 29 metriä ja rannassakin on vielä 15 metriä jos otetaan rantaviivasta lähdetään, niin tuota, ajat 10-15 metriä ollaan kaukana, niin siellä on aika syvä, että jos se ankkuriköysi on noin 20 metrin pituinen, niin eihän se millään riitä tänne sitten. Että tämä jäi huomioimatta itsellä tämä asia, että tulipahan se, tämä reissu sitten yhden ankkurin. No se siitä. Tästä se matka jatku sitten niin kuin olin aikaisemmin kertonut, niin siinä veneessä plotteri ei näyttänyt väyliä. Muita seuraamalla sitten ajelin tästä näin tällä valkoisella alueella, joka oli merkattu tähän näin. Ja se kulki tästä näin. Ja täällä oli sitten muutama merimerkki. Ja sitten tultiin tähän 22 metriä. Ja edelleen tästä keskeltä sitten mentiin. Ja se oli turvallista. Se on valkoista alue. Sitten tultiin tätä keskustaa tänne päin, tänne näin, ja täällä välillä arveluttiin, että tuossa sitten löytyi kartassakin, siinä on yksi merkattu karikko, mutta muuten ei niin kuin täällä, täällä alueella ja näkynyt, tai siis kartassa ei näkynyt karikkomerkkejä. Jotenkin tuli sellainen epätodellinen olo, että voiko se tosiaan olla näin, että koko aika oli sellainen, että jos se jossain paukahtaa nyt, että... No plotteri näytti sen, että on 15 metriä vettä. Ja että ei voi olla, että, että tuota, se on sitten, täytyy olla joku maan kohoma, jos tulee, mutta ei nyt millään, missään nimessä voi olla sitä. Ja sitten no, tähän tuli tässä heräsi epäilys, onko täällä jossain lähellä karikkoja. Ja sitten mentiin tänne, tänne, täällä ei, täytyy luottaa siihen, että valkoinen alue oli tässä näin. Ja tätä paikkaa katseltiin, että tämä on Uudenmaan virkistysalueen yhdistyksen paikka ja siihen saa levähtää ja, ja rantautua. Ja No, se oli sen verran varjosa paikka, ettei viititty sit siihen, että aurinko ei paistanut, että siellä olisi ollut sitten hyttysiä ja parmoja. No, jatkettiin matkaa, niin tässä on kaksi saarta, mikä saa rantautua. Tämä on aika pieni tämä ensimmäinen. Me mentiin tähän toiseen. Ja tultiin täältä näin. Tässä on itse asiassa merimerkki. Se on, siinä nyt ei ottanut selvää, se ei ollut vihreä eikä punainen, vaan se oli valkoinen, ei ollut kardinaalimerkki eikä mitään, mutta siinä oli ilmeisesti sitten tarkoitti sitä, että täällä mene tänne puolelle. Ja jos katsoo syvyyskäyristä, niin täällähän sitä enemmän sitä vettä on niin kuin tästä. Ja tässä kohtaa, se on tässä kohtaa se merkki. Tultiin täältä, käännyttiin tonne ja lähestyttiin täältä suunnasta. Ja siinä oli hyvä paikka, ei ollut kivikkoa. Potkuri, järven pinnan tasolle, että saa jäähdytysvettä vielä moottoria. Sitten siihen pikkuhiljaa. Ja siinä tuli vietetty sitten aika pitkän aikaa. Ja sitten katselin tällä Lohja järvikartta palvelulla sitten tänne päin näin, mutta täällä niin sitten oli kaksi tämmöistä merkattu, mikä voisi rantautua. Mutta ei juurikaan semmoista mielenkiintoista itselle. Ja sitten tästä pääsee takaisin tänne Aurlahteen, mutta juuri kun oli se pelko siitä, että kun plotteri ei näytä siellä kunnolla väylämerkkejä niin, niin, ja ei ollut sisävesikarttaa, niin ei pystynyt niin kuin lähtemään tai ei uskaltanut lähtemään kauemmas. Tämä vaikeutti sitten tätä vähän sen tätä veneilyä, mutta piti luottaa näihin. että netistä saatuun tietoon muita Veneliä seuraamalla ja, ja, ja sitten plotterin tätä valkoista aluetta liikkumalla, niin ja jos sitten oli rantauduttava, niin sitten kovaa tähystystä ja moottori ja, ja että, että ei vaan niin kuin napsahda. Ja. No ei siinä mitään, ei löytynyt sitten mitään sellaista karikkoa tai ei onneksi ollut mitään ongelmaa suurempaa muuta kuin tämä ankkurin menetys, niin sitten sen jälkeen sitten käännyttiin, tultiin takaisin samaan reittiin tänne Lohjajärven keskustaan tai tähän Lohjajärvelle ja tänne Aurulahteen ja, ja tota, mieli olisi tehnyt mennä tänne, tänne päin ja tästä sillan oli, mutta kun epäilisitte sitä, että kun ei ollut sitä tietoa, niin jätti tekemättä sen No sitten täällä lähti tänne Hiidensalmelle päin, niin, niin tota, tästä Aurulahdesta kun käännetään oikealle tänne päin, niin lähdin sitten tänne ajaa muiden veneiden perässä. Niin tässä oli muutama merkki, portti niin kuin tavallaan tulla tästä, niin siinä oli kaksi, siinä oli muistaakseni Länsi- ja Itäviitta, niiden keskeltä. Ja sitten tultiin tähän siltaan, sillan luo, mistä sitten pääsee jatkaa matkaa. No tähän asti Uskaisin mennä, mutta sitten kun tosiaan niin en tiennyt tätä aluetta ja plotterissa ei ollut väylämerkkejä eikä muutenkaan, niin päätin kääntyä takaisin. Mutta jos katsotaan tätäkin aluetta, niin täällä on 31,6 metriä syvää, että, että kyllä täällä niin kuin vettä riittää, mutta kun ei ole kartta-aineistoa eikä plotteri riittävää tietoa, niin, niin se on niin kuin vaikea lähteä sitten luottamaan siihen, koska tämä on täysin tuntematon vesialue minulle, että mä oon ensimmäistä kertaa ollut täällä ajelemassa näin paljon. Tosiaan tämmöinen oli se retki siellä lauantaina ja sitten tästä palvelusta vielä sen verran, että täältä löytyy ilmakuva. Klikkaamalla ilmakuva, niin näkee sitten kuvallista informaatiota, että pystyy niin kuin tosi hyvin hahmottamaan, että minkälainen se paikka on. Ja sitten että zoomaamalla olemassa, niin, niin, niin tarkkuus säilyy kumminkin vielä kartassa, että se näyttää niin kuin tosi hyvin. Että, tästä ihan iso plussa Lohjalle, että, että tehnyt tämmöisen matkailijoita varten ja vesillä liikkuja varten, etenkin skipperiläisille tämä on tosi hyvä. Ja, ja tota, kyllä Lohja on niin kuin panostanut hyvin tähän matkailuun veneilyn osalta, että Iso kiitos Lohjalle, että ja mukava satama Lohja on ja mukavat ihmiset siellä oli ja moikkailua tuli veneellä, kun ajeli, että, että erittäin mukava. Uimaranta on sitten siinä venesataman vieressä ja siinä on paljon palveluita ja oikein positiivinen kokemus Lohja oli, vaikka oli näitä karttaongelmia, mutta ilman tätä Lohjan kaupungin tekemää karttaa, niin olisi ollut paljon vaikeampaa, ja erityinen kiitos siitä Lohjalle, että nämä on tosiaan merkattu tänne näin, että mihin sä voit rantautua, että sillä tavalla se, niin kun, sun on helppo liikkua, sä menet aina semmoiseen paikkaan, missä sun ei tarvitse miettiä, että saako tähän tulla vai ei, ja sitten klikkaamalla tästä näin, niin näkee, täällä on selitetty vielä, että mitä kaikkea, että saako siihen mennä, mitä siellä on palveluja ja näin poispäin. Että täältä vaihtamalla ilmakuva, sitten on käyrät, eli tulee tämä syvyyskäyrät ja sitten tulee kohteet, poistuu nämä syvyys, nämä maastokarttatiedot täältä. Ja painamalla pohjakartta, niin sitten se, se tota noin, niin on ihan tyhjä kartta. Mutta muistakaa tämä www.lohjanjarvikartta.fi ja, ja suosittelen tätä Lohjanjärveä, tämä oli todella kaunista seutua ja, ja tota, mukava mennä, kun paikat on merkattu näin hyvin ja on kartta, mistä, mitä ladata. Ja tosiaan hyvä tabletti tai kännykkä, mistä on riittävän hyvä näyttö ja sitten tämä ladata ja mä luulen, että skipperi laittaa plotterin parempaan toimintaan. Pitää laittaa heille tiedoksi tämä, että jos siihen saisi sitten siihen 6.2 paremman näytön tai paremmalla tavalla näyttämään, se kartta. Mutta se tästä palvelusta. Ja laitan perään vielä muutamia maisemavideoita, minkälaista siellä oli ja että sellaista. Palataan uusiin videoihin. Moikka!